No tärkeää on tietenkin ottaa mukaan vauvalle ne kotiutumiseen tarvittavat välineet ja vaatteet. Eli vauva tarvitsee sitten kotiutessaan omat vaatteet, eli kaksi kerrosta tällaisia sisävaatteita, pitkähihainen body esimerkiksi ja sitten sukkahousut ja pitkähihainen potkupuku, sitten hattu ja joku ulkoilupuku, vähän riippuen siitä, että kuinka lämmintä tai kylmää ulkona on. Ja talvella toki sinne tarvitaan vielä se villakerros ja, tai se joku fleece-kerros. Sitten vauva tarvitsee autoon esimerkiksi sen kuljetuskopan, että vauva istuu turvallisesti myös autossa. Ja jos ollaan vaunuilla liikenteessä, niin on tärkeää tietenkin miettiä sitä, että kuinka pitkällä se koti on. Että vaikka nainen jaksaa kulkea siellä lapsivuoden osastolla hyvin ne pienet matkat ja käydä kahvilassa ja se ei tunnu missään, niin usein se, että lähdetään ulos liikkumaan, niin se saattaa väsyttää äidin hyvinkin nopeasti ja usein ne voimat häviää hetkessä. Eli en lähtisi kotiutumaan pitkiä matkoja jalan, ellei sitten koti ole ihan nurkan takana. Eli silloin on parempi käyttää taksia, autoa tai julkisia kulkuneuvoja.